sekä hyvää päivää ja tervetuloa live-yleisö sekä kaikki siellä ruutujen ääressä. On aika avata Someron nuorten oma kunnallisvaalipaneeli vuosimallia 2012. Tämä nuorille suunnattu paneeli järjestetään Somerolla ensimmäistä kertaa. Paneelin tarkoituksena on saada nuoret innostumaan, ajattelemaan ja ehkä jopa lähtemään itse mukaan politiikkaan. Yhtä tärkeänä päämääränä on saada päättäjät huomioimaan nuorten tarpeet ja ajatukset. Näissä vaaleissa ja erityisesti täällä tänään haluamme nostaa esille nuorten polttavia kysymyksiä ja näkemyksiä oman kunnan politiikasta. Erityisen tästä paneelista tekee se, että meillä ei ole ainoastaan live-yleisöä, tai tätä yleisöä täällä, vaan meitä seurataan myös joka puolelta maailmaa internetin välityksellä. Mutta nyt pidemmittä puheitta. Toivotetaan tervetulleeksi juontajamme Hermanni Morander ja kovan luokan panelistit. Eli hyvää päivää myös minunkin puolestani. Olen siis Hermanni Morander ja toimin paneelin juontajana ja tuomarina, jos tulee kunnon vääntöä täällä. Ja eiköhän aloiteta paneeli ja anneta poliitikkojen esitellä itsensä ja aloitetaan vasemmalla. Kyllä, olen Olli Koskinen ja edustan Someron vasemmistoliittoa. Minulla on poliittisia tavoitteita varmaan lähinnä vanhustenhuolto, pitää Somero Somerona ja ajan nuorta asiaa. Antti. Tavoite on tietenkin puolustaa tätä Someron kaupunkia ja näitä somerolaisia palveluja. Meillä niitä on mitä puolustaa. Kiitoksia. Olen Janne Nurmi ja Someron tai perussuomalaiset ja yrittäjät Somerolta ja koen tärkeäksi Somerolle saada uusia työpaikkoja kautta yrityksiä ja kolmen pienen pojan äiti ja olen ollut mukana kunnallispolitiikassa tämän kauden, toiminut valtuutettuna ja kaupungin hallituksessa. Tosiaan tärkeitä asioita, mitä tullaan ajamaan jatkossakin, on se, että meillä säilyy päätöksenteko niihin asioihin, mitkä on paikallisesti tärkeitä. Sen lisäksi meidän pitää huolehtia siitä, että me pystytään tuottamaan ne lainmukaiset palvelut lain vaatimalla tasolla, ehkä vähän sen ylikin. Mutta erittäin tärkeää on myös se, että kaikki tämä vaatii rahaa ja meidän täytyy pystyä huolehtimaan siitä, että saadaan niitä verotuloja ja se pystytään mahdollistamaan sillä, että tarjotaan toimintaedellytyksiä nykyisille ja tuleville yrittäjille ja yrityksille. Kiitos esittelystä. Ja seuraavaksi aloitetaankin sitten lämmittelykysymykset, eli niihin vastataan kyllä tai ei. Ja vihreä lappu on kyllä ja punainen ei. Saisiko? Eli ensimmäinen kysymys. Kuntaliitos. Yksimielistä porukkaa.
Seuraava kysymys. Kuullaanko nuoria päätöksenteossa tarpeeksi? Jälleen. Oppilaskuntien ja nuorisovaltuuston toimintaa pitäisi tukea enemmän. Harvinaisen yksimielistä porukkaa meiltä. Pitäisikö nuorisovaltuustolle suoda puhe- ja läsnäolo-oikeus lautakunnan kokouksiin? Eli Vasemmistoliitto, SDP ja kokoomus sanoo kyllä, ja perussuomalaiset ja keskusta ei. Tulisiko äänestysikäraja laskea kunnallisvaaleissa 18 vuodesta 16 vuoteen? Eli nyt kyllä sanoo kokoomus ja Vasemmistoliitto. Ja kyläkoulujen lakkauttaminen. Eli kokoomus lakkauttaisi, mutta muut pitäisi. Ja seuraavaksi siirrymme keskustelukysymyksiin. Eli aloitetaan koulutuksella. Kommentoi lyhyesti Kiirun koulua ja Someron lukiota koskevaa remonttia. Kuinka tärkeänä pidät sitä? Millä aikataululla remontti on suoritettava? Ja kättä nostamalla puheenvuoro. Vaikka SDP. Kiirun koulun remontti on ollut sellainen asia ja nämä ongelmat, mitkä täällä kaikki tietää, niin niistä on puhuttu ainakin niin kauan kuin mä oon ollut mukana politiikassa. On vähän ihmeellistä, että tilannetta ei ole otettu vakavasti oikeastaan kuin nyt vasta tämän vuoden aikana. On hyvä, että se asia selvitetään nyt ja kyllä kaikki tietää, että tämän remontin kanssa on kiire tällä hetkellä. Siinä on kysymys ihmisten terveydestä. Kokoomus. Toinen näkökulma on siihen tietysti se koulun viihtyvyys. Se, että täällä on niin hyvä oppimisympäristö, että tänne hakeudutaan ja viihdytään. Se tukee myös sitä oppimista ja tuo niitä tuloksia. Keskusta. Joo, ja vielä yhtenä näkökulmana, niin jos nämä tämän hetken tutkimukset kertoo, että koulu on erittäin huonossa kunnossa, niin nostan myöskin senkin, että mahdollinen purkaminen on mun mielestä parempi ratkaisu ja uuden rakentaminen kuin mahdollisesti tässä tapauksessa niin arkkitehtuurisiin arvoihin nähty suojeleminen. Että parempaa tarvitaan. Vasemmistoliitto. Toisaalta olen samaa mieltä keskustan kanssa, mutta taas toisaalta jos puretaan, niin pitäisi saada niin kasaan muutamasta kuukaudesta uusi koulu, niin se ei onnistu. Jos yleensä menee paljon kalliimmaksi, tai rakennusalan ihmisenä voi sanoa, että paljon kalliimmaksi tulee korjata vanhaa kuin tehdä uutta. Ja osaako joku sanoa vielä, että mikä tämä aikataulu on, milloin tämä korjaus pitäisi suorittaa? Perussuomalaiset. Mun mielestä välittömästi. Okei. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Millaisena näet Someron lukion tulevaisuuden? Mikä on lukion merkitys kaupungille? Kokoomus. Lukion merkitys on erittäin tärkeä. Jos meiltä täältä jostain syystä lukio lähtisi, niin millä me saataisiin enää tänne uusia asukkaita ja vanhoistakin voisi osa lähteä pois. Eli lukio on niin kuin elävän kaupungin kulmakivi. Tulevaisuuden näen siinä mielessä haasteellisena, että meidän ikäluokat pienenee koko ajan. Senpä takia pitääkin ehkä valmistautua myös siihen, että tehdään jossain vaiheessa yhteistyötä muiden lukioiden kanssa ja käytetään tätä nykyistä tekniikkaa. Nytkin meillä on hyvä esimerkki siitä, kuinka voidaan reaaliaikaisesti olla verkossa, vaikka ei oltaisi samassa tilassa. Keskusta. Esimerkiksi Koskenkunta on pystynyt kuljetuksilla houkuttelemaan lähialueelta koululaisia ja kyllä ne on niin kuin pieniä käytännön asioita, millä se oma viihtyvyys ja se käytännön kouluun tuleminen voidaan luoda. SDP teki viime valtuustossa valtuustoaloitteen nimenomaan tämän Kosken mallin jalostamiseksi myös Somerolla. Selvitetään se, että mitä se maksaisi, että lähdettäisiin tarjoamaan näitä kuljetuspalveluita. Tietysti ykkösasia on se, että paikkakunnan omat nuoret pystyy kulkemaan tänne lukioon. Sekään ei ole itsestään selvää tänä päivänä. No, seuraavaan kysymykseen. Miten peruskoulu- ja lukiokoulutus järjestettäisiin, jos kuntaliitos toteutuisi? Mahdoton kysymys. Ei tule kuntaliitosta. Eli seuraavaksi siirrytään keskustelemaan palveluista.
Somerolla on huonot julkiset kulkuyhteydet, joista kärsivät muiden ohella ajokortittomat nuoret. Miten parantaisitte yhteyksiä Someron ulkopuolelle? Siis tämä kuljetusasia on sellainen, millä kaupungilla on loppujen lopuksi aika vähän sananvaltaa. Yleensä meille tulee sellainen, että saadaan lausua jotain, kun halutaan joku vuoro lakkauttaa. Kyllä me kuitenkin nähdään sillä tavalla, että kaupungin pitäisi pystyä tekemään enemmän tällaista enemmän epävirallista lobbaustyötä näiden vuorojen säilyttämiseksi. Kyllä se on ihan keskeinen juttu. Esimerkiksi kun mietitään teitä kenties piankin koskevaa ammattikouluun lähtemistä, niin kyllä te aika tarkkaan mietitte sen, että onko tämä linja-autovuoro varma, että onko tässä lakkautusuhka siinä kohtaa, kun te mietitte, että voiko asua edelleen Somerolla ja käydä vaikka Forssassa tai Savossa koulussa. Että äkkiä se vaaka kääntyykin sitten, että lähdetään muuttamaan jonnekin muualle tai valitaan jollain tavalla opiskelupaikka sen mukaan, että varmasti pääsee kulkemaan sinne. Näissä kuljetusasioissa, niin kuin kaikessa muussakin, on aina kysymys siitä, että kuinka paljon on kysyntää. Ja tietysti sitä kysyntää voidaan tukea ja luoda sillä, että tuetaan esimerkiksi matkalippuja, saadaan ihmiset kulkemaan julkisilla. Mutta se nyt vaan valitettavasti on niin, että meillä on hirvittävän laaja kunta. Ja silloin sit niiden tasapuolisten joukkoliikennemahdollisuuksien tuominen kaikille, niin se on todella haasteellista. Yhtenä perusteluna, että esimerkiksi koulukuljetuksien vaikeasta hoidosta oli se, että viime kierroksella osa takseista ei jättänyt tarjousta, ja mä pidän sitä hiukan erikoisena perusteluna, koska tämä maa on kyllä autoja täynnä, että jos halutaan järjestää koko kunnan alueella toimivat kuljetukset, niin se on kyllä täysin mahdollista. Autoja ja kuskeja löytyy. Eli siis vielä, miten nämä kuljetukset siis järjestetään, jos niitä järjestelyjä tehdään lisää? Niin minkä kulkuneuvolla ja miten nämä järjestetään näitä kuljetukset? Niin, mä näen kyllä, että linja-autoliikenteen lisääminen on täysin mahdotonta, eli se perustuu tämmöiseen jonkunmoiseen pianoislinja-autoihin ja pikkubusseihin, ja niiden kanssa vaan pendelöidään lisää tämän kunnan alueella, jopa omilla varoilla. Joo, eikö tässä ole nyt kysymys nimenomaan siitä, että miten täältä muihin kuntiin kehitetään? Joo, siis muihin kuntiin ja Someron sisälläkin. Joo, no esimerkiksi pitäisi ottaa sellaiset luovat ratkaisut käytäntöön. Eli meillähän menee moottoritie tuossa 20 kilometrin päässä, joka menee sekä Turkuun että Helsinkiin. Joku pikkubussi kulkemaan sinne tai tämmöinen taksi, jolla pääsisi sitten sinne moottoritien varteen, ja siitähän pääsisi sitten monen suuntaan. Seuraava kysymys. Millaisena näet Someron harrastusmahdollisuudet nuorten kannalta? Erinomaiset tällä hetkellä. Meillä on tosi paljon satsattu. Tarjontaa on kovasti, on ratsastusmahdollisuus, jäähallit, uusi hieno uimahalli. Uskoisin, että aika harvalla paikkakunnalla on näin paljon tarjontaa, mitä Somerolla on. Joo, erittäin harvinaista nykyään, että kunnan sisäliikuntatilat ja iso osa ja ulkoliikuntatilat on ilmaisia seuroille ja harrastajille. Tämä on harvinaista herkkuu ja koitetaan pitää kiinni. Meillä tehtiin vaalilehtiä ja kysyttiin ehdokkailta, että mikä on parasta Somerolla, niin vaikka ne ehdokkaat ei ole mitään nuoria pääsääntöisesti, niin kaikilta tuli melkein se, että nämä harrastusmahdollisuudet on kyllä kaupungin ihan selkeä valttikortti. Ja sitten vielä musiikin asemaa, että miten musiikin asemaa saataisiin parannettua näiden harrastusmahdollisuuksien joukossa? Vai onko tällä hetkellä musiikinharrastajien asema hyvä? Vasemmisto. Joo, siis kyllähän siinä on jotain parantamisen varaa tuonne. Tietysti koulukin itse järjesti jotain, kyllä järjestetään bändejä, mutta kyllä sitä voisi niinku vähän koittaa parantaa vielä. Kyllähän nuorisovaltuusto esimerkiksi on järjestänyt näitä mahdollisuuksia päästä soittamaan, on tullut treenikämppää ja muuta. Toivoisi vaan, että sitä lähdettäisiin
käyttämään. Et sielläkin on soittimet valmiina, niin se on aika poikkeuksellinen palvelu sinänsä päästä sinne, mutta kyllähän somerolainen musiikkikulttuuri, niin se elää tuolla autotalleissa ja muualla, et ei se välttämättä niin kuin tarvii hirveästi kaupungilta mitään sillä tavalla jeesiä, että kyllä se harrastustoiminta menee sitten ihan omillaan. Tietysti mahdollisuudet esiintyä, se on tärkeää. Perussuomalaiset. Ei mulla ole enää mitään. Okei. Sen verran, että järjestelmä, mikä Somerolla on niin kuin kulttuurin osalta, niin Someron Kulttuuri ry, siellä on tosi monta yhdistystä ja sanotaan, että siellä on mahdollisuuksia järjestää itsensä näköistä toimintaa ja henkilö, joka tukee sitä mahdollisten apurahojen hakemista ja nyt hallinnoi tätä treenikämppää, niin sitä kautta meillä on hyvät mahdollisuudet parantaa. Kyllä näkisin kanssa, että mahdollisuuksia on, koska meillähän on kuitenkin kansalaisopiston ja sitten musiikkiopiston kautta mahdollisuus saada opetusta. Ja sen lisäksi on käytössä tosiaan nämä treenikämpät, että nyt vaan sitten rohkeasti oma-aloitteisesti kasaamaan sitä bändiä, niin siihen kyllä mahdollisuudet on. Se, mitä voitaisiin ehkä jossain vaiheessa miettiä, että olisiko joku esiintymistila, niin meillä ei niin laadukkaista esiintymistilasta, niin niistä on puutetta. Jos ajatellaan, että nyt tulisi tämä kuntaliitos, niin mikä mahtaa olla näitä Someron harrastusmahdollisuutta, liikunnan ja musiikin esimerkiksi mahdollisuus, ja onko odotettavissa leikkauksia? En ollenkaan spekuloisi tässä kohtaa kuntaliitoksen mahdollisuudella. Se on sen verran kaukasta. Nyt on huolehdittava siitä, että nämä omana toimintana tuotettavat palvelut pysyy tällä hyvällä tasolla ja ehkä vähän paranee. Kiitos. Miten nuorten työttömyyttä voitaisiin ehkäistä ja vähentää? Tukeeko kunta riittävästi paikallisia pienyrittäjiä nuorten kesätyöllistämisessä? Kokoomus. No, siinä mielessä voi tuohon jälkimmäiseen vastata, että tukee. Viime vuonnakin jäi käyttämättä lähes puolet siitä rahasta, mikä oli varattu kesätyöntekijöiden tukemiseen. Siinä voitaisiin käyttää sellaisia taas luovia ratkaisuja, löytää niitä työntekijöitä ja työnantajia, tuoda sitä infoa lisää, että tällaista on mahdollisuus käyttää. Ja kyllä se tosiasia on, että sitä työttömyyttä ehkäistään parhaiten sillä työkokemuksella siitä, että on se työ kuinka pieni tahansa, aina siitä saa sen rivin sinne työtodistuslistaan. Ja monta kertaa työnantajille merkitsee hyvin paljon se työkokemus. Eli rohkeasti nyt ensi keväänäkin sit etsimään sitä kesätyöpaikkaa ja siinä yhteydessä voi itse tuoda esille, että on myös haettavissa tällaista kesätyöntekijän työllistämiseen olevaa tukea. Ja pienenä kuntana kuitenkin, jos muistan oikein, niin kaupunki itse työllisti 20 nuorta ja antoi 20 nuorelle sitten yrittäjän kautta palkkaustukea ja sanoisin, että ei ihan puolia kyllä jäänyt, mutta jonkun verran että määrärahasta jäi käyttämättä. Et pienelle kunnalle mun mielestä hyvä satsaus ja tätä pitää jatkaa ja tästä ainakaan ei saa kyllä tinkiä eikä leikata. Niin itse yrittäjänä mä arvostaisin sitä, että nuori tulisi itse kysymään työpaikkaa. Mä koen sen ainakin silloin, että hän haluaa niin tulla töihin ja sitten se on itsestä kiinni sen jälkeen. Kaupunki toimii mahdollistajana, kaupunki ei voi määräänsä enemmän työllistää nuoria. Kannattaa olla aktiivinen ja mennä sinne yrityksiin tosiaan puhumaan, että olisiko hommia, että kaupunki tukee sitten kyllä. SDP-valtakunnallinen teema vahvasti on nuorten yhteiskuntatakuu, eli lähdetään myös siitä, että yhteiskunnallisesti mahdollistetaan työ- tai harjoittelupaikka, opiskelupaikka kaikille nuorille, ettei nuorten työttömyys pitkity. Eli tavallaan ei lähdetä paimentamaan liikaa, mutta tarjotaan mahdollisuuksia. Mutta kaupungin puolelta löytyy myöskin tätä paimentamista. Meillä on tullut juuri palkattu etsivä nuorisotyöntekijä ja hän nimenomaan jalkautuu nuorten pariin ja etsii heitä, jotka on
jossain vaarassa syrjäytyä jollain tavalla niin, että saataisiin mukaan tähän yhteiskunnan syrjään kiinni, löydettäisiin joku paikka jokaiselle. Miten näitä kesätyöpaikan hakijoita, niin miten niitä saisi innostumaan enemmän tulemaan töihin ja hakemaan sitä töitä? Olisiko siinä mainostamisessa jotain parannettavaa vai pitääkö se vaan lähteä sieltä nuoret itselle? Niin kyllä, mun täytyy varmaan ainakin siinä vaiheessa sitten katsoa peiliin, kun omat lapset hakee, että annanko mä niille sen riittävän toimeentulon ja mopoautot ja pensselit ilman sitä kesätöihin menemistä. Että kyllä tässä on niin kuin vanhempien vastuu mun mielestä kyllä myöskin aika iso, että onko nuorella tarve hakea työpaikkaa, joka kuitenkin hänen tulevaisuuden kannalta olisi ensisijaisen tärkeä. Sitten siinä on monta kertaa taas voisi miettiä sitä, että miten esimerkiksi oppilaskunta, voisitteko te lähteä miettimään sitä, että kuinka tosiaan löydettäisiin sitä työtä ja niitä työntekijöitä. Itsellä oli sellainen kokemus muutama vuosi sitten, kun hain lastenhoitajaa kesäksi, eikä mulla ollut tietoa, että kuka voisi tulla, niin silloin se tosiaan, että olisi joku tämmöinen, mihin voisi ottaa yhteyttä ja kysyä, että olisiko siellä nyt innokkaita kesätyöntekijöitä. Kiitos. Ja jos saa niin tähän, niin nythän varmaan TET-jakso tulee nyt jo taas lähellä, niin sitä kauttakin jo, että itse lähdetään aktiivisesti ottamaan ja mennään. Ja mieluummin ei mennä sinne omaan vanhempien tai sukulaisen tai kaverin vanhempien, vaan et ihan uusiin paikkoihin. Niin sitä kautta siitä saat kaikkein eniten semmoisesta työharjoittelusta kyllä, että uusia ja avoimin mielin. Eli pitäisikö näitä TET-harjoituksia olla enemmän, vai onko niitä hyvä määrä? Niitä on 2 vuodessa yläasteella. Tai 2 niin kuin kokonaisuudessaankin. Onko se 2 kertaa viikko vai 2? Eikö se ole 2 kertaa viikkoa? Kerran koko yläasteen aikana. Niin, siis kerran yläasteen aikana. Eikö siis 2 kertaa yläasteen aikana on tää viikon TET-jakso. Kuulostaa aika vähän. Eli saisi lisätä. Mun mielestä sellainen kysymys pitäisi kysyä yleisöltä eikä meiltä. He varmaan sen paremmin tietää, mutta en mä tiedä, onko tässä määrä oikeastaan se kysymys, vaan se tosiaan se laatu, että lähdetään menee hakeutumaan sellaisiin paikkoihin, mistä oikeasti mistä itse on kiinnostunut, mistä on niin tulevaisuudelle hyötyä. Kysytään yleisöltä muuten, että kuinka moni on sitä mieltä, että yläasteella olisi saanut olla enemmän näitä TET-jaksoja? Et käsi ylös, kun on. Ketä on sitä mieltä, että saisi olla? Eli melkein kaikki. Sitten mennään seuraavaan. Eli millaisena näet Someron kulttuurielämän ja tarjonnan nuorille? Voisiko siihen panostaa enemmän vai onko se nykyisellään hyvä? Mä näkisin, että mahdollisuuksia on. Meillä on tosi paljon erilaisia yhdistyksiä ja niitä sitten koordinoi Someron kulttuuri ry. Että mahdollisuudet on luotu ja siinäkin taas se itse tekeminen on monta kertaa se, mikä tuo sit lisää sitä tarintaa. Joo, kyllä ideoimaan vaan, että kyllä tapahtumathan elää sykleissä. Itse olin nuorisotalolla järkkärinäkin monet vuodet ja monet diskot ja se silloin loppui siihen, että jos sisällä oli 5 ihmistä ja ulkona 150, niin ei semmoista toimintaa ehkä kannata jatkaa. Mutta mahdollisuudet on tehdä just teidän näköistä toimintaa ja siihen meillä on resursseja. Niin siis Somerolla jonkun verran tapahtumia myöskin järjestäneenä, niin kyllä se syö miestä aika runsaasti, kun näet sen kovan vaivan ja sitten porukkaa ei tulekaan paikalle. Et kyllä siis oikeasti se juttu on se, että katsotaan, että on innostunut porukka järjestämään jotain, mutta katsotaan myöskin sellainen asia, mikä ihmisiä kiinnostaa. Nyt ei ehkä nuorille suoraan, mutta olihan tosi hyvä esimerkki tämä taannoinen stand-up-ilta, joka veti seuraavaneen täyteen. Ja se oli sellainen, joka vastasi siihen, että mitä ihmiset haluaa nähdä, niin kyllä ne ihmiset tulee taas sinne paikalle. Eli pitäisikö tähän varata enemmän rahaa näihin kulttuurielämään ja tarjontaan, vai onko se nyt hyvä tällä hetkellä?
mielestä on ihan hyvä tällä hetkellä. Ei aina voida ajatella, että se lisäraha toisi jollain tavalla lisää mahdollisuuksia. Nyt kyllä se niin kuin kuitenkin lähtee, kulttuuri on tyypillisesti sellainen toiminnan ala, että se lähtee niistä tekijöistä, että pitää vaan luoda ne puitteet siihen tekemiseen. Okei. Eli kuntaliitos. Tässä nyt on vähän muutaman kerran jo sivutettukin sitä. Eli onko kuntaliitos realistinen vai uhkakuva? Keskusta. No kyllä, mä näen sitä tällä hetkellä pelkästään uhkakuvana, että pelkästään silloin kun 3 vuotta aikaa mietittiin tämän sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämisen takia näitä kustannusvaikutuksia, niin jos Salon kaupunki olisi lähtenyt isäntäkuntana hoitamaan meidän perusturvatointa, niin pelkkä palkkojen harmonisointi olisi nostanut kulut noin 3 miljoonaa euroa. Jos taas sitten Lounais-Hämeen hyvinvointikuntayhtymä, siellä on sen verran matalammat palkat, niin pelkästään tämä terveyshuollon palkkojen harmonisointi 1,5 miljoonaa euroa. Ja nämä on jo semmoisia summia, että tämä on just se Someron tulos, mitä Someron kaupunki Oy tekee vuodessa tulosta, niin pelkästään sillä, että me annetaan päätösvalta jollekin muulle kunnalle, niin meidän rahat olisi mennyt siihen. Ja vielä se, että me ei itse oltaisi voitu niihin vaikuttaa. Että tässä jo on hyvä konkreettinen esimerkki, minkä takia kannattaa itse hoitaa asiat niin pitkään kuin mahdollista. Niin kyllä, siis tosiaan nyt puhutaan tulevasta 4 vuodesta, niin kyllä se siinä kohtaa se itsenäisyyden menettäminen on ihan uhkakuvien maalailua. Se on meidän ihan omissa käsissä ja kaikki tietää, että jos se päätösvalta päätetään antaa pois täältä Somerolta, niin kyllä ne palvelut yksi toisensa jälkeen hiljalleen lähtee pois. Mutta täytyy kyllä muistaa, että kun puhutaan itsenäisyydestä, niin mikä se on se itsenäisyys, kun meidän tulorahoituksesta puolet tulee valtiolta koko ajan. Me ollaan tavallaan niin kuin riippuvaisia valtiosta koko ajan vahvasti ja me ollaan totuttu siihen, että meidän valtionosuudet kasvaa kovaa tahtia ja sitten kun valtio velkaantuu ja pitää leikata vähän sieltäkin puolelta, niin kyllä meillä tulee niin kuin hankaluuksia rahoittaa nämä omat palvelut. SDP-linja on se, että Somero on itsenäinen niin kauan, kun se pystyy tarjoamaan riittävät laadukkaat peruspalvelut kuntalaisille ja näin se menee. Niin, tosiaan tämä itsenäisyyden säilyttäminen on ensiarvoisen tärkeää siinä mielessä, että kunta tosiaan tuottaa ne peruspalvelut, mutta sen lisäksi kunta pystyy mahdollistamaan sitä yrittämistä ja asumista sitä kautta täällä. Mutta edelleen on erittäin tärkeää satsata siihen, että saadaan sitä rahaa, millä sitten pysytään itsenäisenä kuntana ja pystytään tuottamaan ne palvelut. Ja silloin pitää olla avoimin mielin kaikkien osapuolien mukana tässä yhteisessä tekemisessä. Ja perussuomalaiset ja vasemmistoliitto oli myös sitä mieltä, että kuntaliitosta ei tapahdu. Minkä takia se on niin itsestään tai ensisijaisen tärkeää, että Somero pysyy omana kuntana? No, mun mielestä ihmisten hyvinvoinnin kannalta se on niinku parempi vaihtoehto. Kyllä se niinku ihan, niinku totta kai kaikki ymmärtää tämän, ettei se ole hyvä. Ja sitten Salollakin nyt menee todella huonosti siihen, että tässä nyt jos ruvetaan miettimään näitä vaihtoehtoja, niin no Forssa, no niin, mutta sitten toisaalta, että jos lähdetään jokin kauemmas kuin näin Iitin tai Loimaakankin olisi pieni mahdollisuus. Ei sit palvelut rupea olemaan niin kaukana. Ja tosiaan jos kaikki palvelut hävii ja kaikki niinku yksityiset tehdään, niin ei se homma enää toimi. Mulla ainakaan ole varaa maksaa mitään lääkärilaskua, jos sulla olisi joku 140. Joo, olen tosi tyytyväinen, että siskot ja veljet on tullut niin kuin keskustan linjoille, että silloin 2009, kun äänestettiin valtuustossa 2015, että lähdetäänkö Salon kuntaliitoksen kakkosvaiheeseen, ja niin kuin hyvin tiedetään, siitä kuntaliitosselvityksestä ei kukaan pystynyt perääntymään, ja varsinkaan siinä tapauksessa, jos Somero olisi ollut siellä mukana, niin mä näen, että nyt jo nämä vuodet meidän on kannattanut olla itsenäinen ja kannattaa olla vielä tulevaisuudessakin. Tosiaan pitää katsoa aina eteenpäin ja
siinä mielessä mietitään kunnan tehtäviä, niin nehän on nimenomaan ihmisten kanssa tehtäviä. Ja silloin jos lähdetään kasvattamaan kovasti sitä organisaatiota, niin silloin se johtaa siihen, että siellä on paljon väliportaita ja vaikuttaminen on sitä kautta hidasta. Että siinä mielessä Somero on optimaalisen kokoinen kunta. Me pystytään täältä tarjoamaan niitä palveluita, mutta kuitenkin olemaan joustavia niissä. Kyllä se siinä kohtaa, kun äänestettiin Salon kakkosvaiheeseen menemisestä, niin ei siinä kysymyksessä ollut se, että oltaisiin menossa Salon kuntaliitokseen. Ei todellakaan. Tuosta on itse asiassa tosi helppo saivarella nyt, kun on nähty se Salon kuntaliitos, niin näin jälkikäteen, että mitä olisi käynyt. SDP silloin, kun oli sitä mieltä, että mennään kakkosvaiheeseen, niin oli sitä mieltä, että selvitetään. Tieto ei tässä kohtaa ole ollenkaan pahasta, mutta ei meillä ollut mitään selkeää niin tahtotilaa, että me lähdetään nyt yhdistymään Saloon. Ei todellakaan. Miksi selvittää, jos ei halua yhdistyä Saloon? Ei kannata painaa päätä pensaaseen, kannattaa keskustella muidenkin kanssa, neuvotella ja katsoa, että mitä sieltä olisi ehkä saatavissa ja mikä se tilanne sitten käytännössä olisi. Ja SDP lähtee siitä, että päätöksenteossa siinä on hyvä olla faktapohjat eikä tällaista mututuntumaa tai sitten tällaista ei-hokemista nurkassa, että silmät kiinni. Että kyllä meidän pitää seurata, että mihin tämä maailma on menossa. Mehän tehdään koko ajan vahvasti yhteistyötä moneenkin suuntaan. Meillä on yhteistyötoimialueita Forssaan päin, Saloon päin, Ypäjälle päin, ties minne päin. Ei Someron siinä mielessä, me ei voida käpertyä itseemme tänne siilipuolustukseen, vaan meidän täytyy itsenäisyyttä vahvistaa sillä, että me tehdään hyvää yhteistyötä muiden kuntien kanssa. Liittymissopimus olisi tehty 3 vuodeksi, niin olisihan salolaiset voinut luvata mitä tahansa, kun se on vain 3 vuoden sopimus. Ja sitten oltaisiin liitytty kohkeen. Se oltaisiin nähty siinä tilanteessa. Tällä hetkellä on turha saivarella, koska me ei menty siinä tilanteessa. Ja hyvä niin. Ja jos jonkinlainen pakkoliitos nyt mahdollisesti olisi tulemassa, niin mun mielestä siitä pitää äänestää niin kuin kuntalaista ja ne päättää sen. Ei valtuusto eikä ketään valtuutettu, vaan kaikki kuntalaiset yhdessä. Eli kansanäänestys tai kunnan sisäinen äänestys kannattaa kaikki puolueet, jos kuntaliitos tulee. Jos ei tästä aiheesta, niin mistä aiheesta? Kansanäänestys. Okei. Vasemmistoliitto vähän sivuttikin jo tätä kysymystä, eli mikä olisi liittymiskohde, jos tämä kuntaliitos tapahtuisi? Olisiko se Salo, Forssa, Loimaa vai joku muu? Eli kellään ei ole mitään välimielintää. Lisäksi Helsinki tai Rovaniemi. Perussuomalaiset. Loimaa, Forssa ja Somero ja nämä pikkukunnat on järkevät vai? Mikä sitten tekee järkevää? Mun mielestä se on paremmat edut, niin saavutetaan sitä kautta. Okei. Oliko keskustaa? Joo. Kyllähän sanotaan vieläkin on mahdollisuus kuntaliitoksen sijaan hakea kumppaneita. Eli Forssan seudullahan on iso kuntayhtymä olemassa ja sanotaan, että monia niitä palveluja, mitä me järjestetään, ja jos valtiovalta tulevaisuudessa tulee vaatimaan, että palvelujen järjestämisvastuu täytyy olla niin kuin isommalla organisaatiolla, niin kyllä mä ainakin uskon, että mahdollisesti myöskin tämä kuntayhtymämalli pysyy tää niin kuin vaihtoehtona. Mutta kyllä mun mielestä Salon ja Forssan lisäksi täytyy myöskin nostaa esimerkiksi tämmöinen Härkätien kaupunki Tammelasta Tarvasjoelle, niin siinä olisi ainakin samanlaisia hyvin toimeen tulevia, samalla tavalla ajattelevia maalaiskuntia, pitkä rimpsu, ja kyllä silloin näin vaikutusmahdollisuudet on paremmat, kun on niin kuin vertaisensa kumppani. Että kyllä Somero on takamettää, ollaan me osa Forssaa tai Saloa. Saanko vielä kertauksen Vasemmistoliiton kannasta? Tästä siis mihin liittymiskohteeseen? Niin, siis kyllä mä tosi mietin näitä lähikuntia, mutta kyllä mä olen niin sitä mieltä edelleen, että ei me liitytä mihinkään. Mutta sitten kyllä se ehkä toi keskustan asiat, niin kyllä se niin oli varmaan semmoista ihan tosiasiaa, että se ikävä olla se peräkunta. Jos miettii Kiikalaa ja toverit asuu Kiikalassa, niin kyllä niillä on harmittaa lähteä Saloon esimerkiksi lääkärin välillä. Ei se.
Joo, kyllä siis tässä kuntaliitosasiassa on sellainen juttu, kun ei ole mitään houkuttelevaa vaihtoehtoa millään tavalla muuta kuin tämä itsenäisyys. Mä oon Forssan-lehdessä just sanoin, että Salo on tällä hetkellä niin kuin erityisen niin kuin vähän kiinnostava yhteistyöalue kuntaliitoksen suhteen, koska siellä on tämä ison kuntaliitoksen sotkut ja tämä taloussotku ja kaikki muut. Et sinne ei varmasti haluta tässä kohtaa, mutta tällä hetkellä, kun se kuntaliitos ei ole ajankohtainen millään tavalla, mä veikkaan, että siinä kohtaa, jos joskus tulevaisuudessa Someron kohdalla tulee kuntaliitos ajankohtaiseksi, niin silloin se Salon tilanne saattaa olla jotain ihan muuta. Mutta kyllä mullakin sellainen suuntautuminen tuonne Forssan Tammelan suuntaan olisi tietyllä tavalla henkilökohtaisesti, että miksei Tammela, se ei vielä riitä mihinkään se väestöpohja, mutta nimenomaan tämä samantyyppisiä kuntia ja se on aina ongelmallista, jos siinä on yksi liian iso vaikuttaja, niin kuin Salon kuntaliitoksessa oli Salo ja niin kuin nyt Forssan kuntaliitoksessa tulee olemaan Forssa. Tosiaan tämä ei ole ajankohtaista, mutta aina pitää näissäkin asioissa katsoa eteenpäin. Suhdanteet tulee ja menee ja tilanteet muuttuu. Sitä pitäisi tilastollisestikin tutkiskella vähän väestöennusteita, väestön ikääntymistä, elinkeinomahdollisuuksia, montaa muutakin asiaa kuin sitten ihan sitä tämänhetkistä tilannetta. Ja nyt meillä on tullut lisää kysymyksiä, eli pitäisikö kouluihin saada enemmän tekniikkaa käyttöön? Esim. Kaikille opiskelijoille omat läppärit. No siis tekniikkaa pitää hyödyntää ja sitä pitää olla riittävästi, mutta mä en usko, että se, että jokaiselle tulee omat läppärit, aika monella taitaa sellainen nyt jo olla, niin siinä mielessä tarjotaan koululla ne hyvät tekniset ympäristöt ja sen lisäksi sitten voisi käyttää esimerkiksi koulun verkkoa ja siinä sitten omaa konetta. Joo, meillä on valitettavan huonot tietoliikenneyhteydet vielä niin kuin Someron eri alueilla ja Someron kouluillakin. Meillä on kouluja, jossa ei voida oikein kunnolla laittaa kaikkia tietokoneita edes päälle, ennen kuin ne kaatuu joku verkkotukossa. Kyllä ennen koneita täytyy pistää linjat kuntoon. Ja myös koneet kuntoon ja kaikki. Kyllä tietotekniikan osaaminen on tällä hetkellä aika keskeinen kansalaistaito. Ja te kaikki tulette olemaan tietotekniikan kanssa jollain tavalla tekemisissä ja kaikki on jo ihan luonnollista kautta. Kyllä se on sellainen, mihin pitää satsata, mutta en mäkään ihan ole sitä läppäreitä hommaamassa ensimmäisenä. Onko vasemmistoliitolla ja perussuomalaisilla kantaa tekniikka-asioihin? Ei ole paljon mennä sanomaan mitään, kun me ei ole sitten taas kokeillut perillä asioita. Joku voi ottaa sillä kantaa. Kyllähän se totta kai olisi hienoa, jos jokaisella olisi läppäri, mutta ei se välttämättä kuitenkaan ole se viisaa ratkaista. En mäkään lähtisi kunnon puolesta kaikille oppilaille omat läppärit kyllä, niin ei se ole kovin järkevää. Kyllä. Saisiko tähän väliin jokaiselta ehdokkaalta top 3 nuorten asiaa, joihin pitäisi puuttua tai joita pitäisi parantaa? Eli 3 tärkeintä asiaa. Perussuomalaiset. Syrjäytymisen estäminen on ihan ykkösasia. Ja sitten miten nuoria työllistetään ja näin päin pois. Kaikki liittyy toisiinsa ja ennaltaehkäisevä toiminta on se. Siinä on nämä 3. No, se, että mahdollistetaan esimerkiksi vaikka lukiossa käynti niin, että tosiaan saadaan ne kulkuyhteydet sellaisiksi, että kaikilla on mahdollisuus käydä. Toinen on sitten tämä, että pääsee työn syrjään kiinni, saa sitä työkokemusta, mahdollistetaan se työn tekeminen. Ja 3. on sitten ylipäänsä se paikkakunnan hyvinvoinnista huolehtiminen niin, että täällä peruspalvelut toimii. Nuoret tarvitsevat terveyspalveluja ihan siinä, missä vähän aiemmin syntyneetkin. Joo, kyllä se, että meillä on kaikilla mittareilla mitattuna hyvät koulut, mistä tulee erinomaisia oppilaita, niin se antaa hyvän lähtökohdan jatko-opiskeluille.
Ja sillä välillä täytyy taas sitten somerolaisten yrittäjien ja Someron kaupungin niin kuin mahdollistaa, että meillä on täällä työpaikkoja, mihin nämä koulutetut somerolaiset nuoret vois tulla takaisin tekemään työtä, kantamaan vastuuta kotikunnasta ja rakentamaan sitten taas tulevaisuutta omille lapsille. En sano tätä usein, mutta täysin samaa mieltä keskustan kanssa. Ja vasemmistoliitto. No, mullakin on lähinnä siis sillä, että ensimmäiseksi tulee mieleen just se, mitä se vaikka syrjäytyminen on tietysti ollut puheenaiheena aikaa. Ja työllistyminen on todella tärkeä juttu. Ja varsinkin sitten jos valmistuu, jos mennään tai jos mennään nuorempiin, niin että on kesätöitä. Mutta se on kyllä hienoa, että niin kaverikin rupeaa tukemaan sitä, että pitää hakea kesätöitä. Ei se välttämättä, vaikka vanhemmat kustantaisi kaiken, mutta kuitenkin täytyy sitten, kun ne ei enää kustannakaan, niin siinä on jonkinnäköistä pohjaa. Perussuomalaiset. Sitten kun nuori on niin valinnut sen ammattinsa, minkä hän nyt haluaa, niin sitten mä haluaisin tuoda esille sen, että yrityksistä tehtävä oppisopimuskoulutus on mun mielestä erittäin hyvä mahdollisuus. Kiitos. Seuraava kysymys. Mitä tarkoittaa laissa määritelty nuorten kuulemisvelvoite? Onko se riittävän täsmällinen? Siis päätöksenteossa. Heitä koskevassa päätöksenteossa. Varmaan. Siis joo, se on vähän epämääräisesti määritelty, mutta onko sitä järkevää sen tarkemmin lakiin kirjoittaa? Olennaista on se, että miten se asia toteutuu. SDP teki aloitteen valtuustossa, että nuorisovaltuuston edustajat pääsisivät valtakunnan kokouksiin, niin kuin täältä kysyit. Kaikki ei ollut sitä mieltä. Tämä asia lähti siitä, että nuorisovaltuusto oli itse aktiivinen ja pyysi sivistyslautakunnalta mahdollisuutta osallistua seuraamaan näitä kokouksia, jonka sitten sivistyslautakunta äänestäen kielsi, mitä mä en pysty millään tavalla ymmärtämään. Meillä on esimerkiksi Salossa on erittäin toimiva nuorisovaltuusto ja sitten tämän päätöksenteon yhteinen välinen linkki. Se, että nuorisovaltuuston edustaja pääsee valtakunnan kokouksiin kuulemaan, mitä siellä jutellaan, ja sitten tavallaan tuo niitä omia nuorisovaltuuston pöydässä pohdittuja asioita sinne, ja sitten toisaalta taas sieltä lautakunnasta niitä asioita sinne nuorisovaltuuston pöytään. Keskustelemalla nämä asiat selviää, ja tämä yhteydenpito on nimenomaan tätä kautta kannattaisi parantaa. Niin, tässäkin pitää ajatella sillä tavalla, että erillisiä kuulemisia niin kuulostaa varsin vanhanaikaiselta, vaan se itse osallistuminen, olemalla aktiivinen, tuomalla niitä ajatuksia esille, niin sitä kautta kyllä saadaan sitä nuorten ääntä kuulla. Joo, ja aluksi kun oli tämä kysymys, niin kuinka moni sanoi, että nuorisovaltuustolle tai oppilaskunnalle ei tule suoraan osallistumista kokoukseen? Saako perustua keskustelua? Joo, kyllä esimerkiksi sivistyslautakunnan kokouksista, niin siellä entiseen vapaa-aikatoimeen, nuorisotoimeen liittyviä kysymyksiä ei ole edes joka kokouksessa. Eli pääsääntöisesti siellä tehdään henkilöstöpolitiikkaan liittyviä päätöksiä ja kyllä mä näen, että helpompi ja parempi niin nuortenkin kannalta on, että järjestetään semmoisia yhteisiä palavereja, kokoontumisia, mitkä olisi ehkä avoimia kaikille, ei mikään suljettu sisäpiirin kokous, missä puhutaan enimmäkseen muita asioita ja sitten siellä on 1 tai 2 pykälää nuorisoliippaavia, niin mä näen parempi on, että erilliset kokoukset ja kokoontumiset. Mitä se haittaa, jos siellä nuorisovaltuuston edustaja istuu lautakunnan kokouksessa kuulemassa tätä vähän laajemmin tätä asiaa? Se asia kuitenkin koskettaa tietyllä tavalla. Samalla me tietyllä tavalla valmennetaan sitä nuorta paremmin näihin yhteiskunnallisiin asioihin mukaan. Se on ihan olennaista. Jos nuorta kiinnostaa oikeasti tulla kuuntelemaan meidän lautakunnan kokousta, niin kyllä me ehdottomasti pitäisi se mahdollisuus myöskin antaa. No, sä kun olet vankka tämmöisen yhteisöllisyyden ja tasa-arvoisuuden kannattaja, niin
sitten siellä varmasti pitäisi olla vanhusneuvostostakin jäsenet ja sitten koululaitoksen edustajat ja sitten työväestön edustajat, että mihin sitten se raja vedetään, että ketkä kaikki siellä sitten on päättämässä. Yhdessä ollaan sinne ne ihmiset valittu päättämään näistä asioista. Ja mä sanon niin kuin vielä uudestaan, niin avoimet kaikille niin kuin vapaasti kutsutut kokoontumiset on niin kuin paremmat. Ja siellä saadaan vuorovaikutusta, siellä saadaan heittää niitä ideoita. Ja uskon, että parempi lähtökohta on. Voidaan kokouttaa. Niin, ei tosiaan siinä mielessä itsekin laitan, että tämmöinen osallistuminen lautakunnan toimintaan olisi mahdollinen. En tosiaan näe sitä sillä tavalla, että siellä nyt joka kokouksessa kaikkia pikkuasioita tarvitsisi olla kuulemassa, mutta se, että lautakunnat vois muutenkin ottaa rohkeammin sitten aina välillä kuultavaksi niitä asiantuntijoita, milloin miltäkin alalta, ja silloin jos ne asiat koskee nuorisoa, niin silloin tietysti nuoriso on se asiantuntija parhaimmillaan niissä asioissa. Eli onko muut, paitsi STP, sitä mieltä, että pitäisi järjestää omat kokoukset, jossa nuoriso olisi mukana, ja omat, siis ihan omat hallituksen kokoukset? Mä olen kyllä samaa mieltä STP:n kanssa, että ehdottomasti niin kuin Atti tuossa sanoi. Okei. Se on nimenomaan sitä salaseuratoimintaa tai lautakunta, jos se tuolla tavalla suljetaan. Me puhutaan nyt nuorisovaltuuston edustuksesta siellä, ei minkään muun tahon edustuksista siellä. Mun mielestä tässä kohtaa voidaan ihan hyvin vähän suosiakin nuoria. Ja perussuomalaiset? Niihin asioihin, mikä koskee nuoria itseään, niin niihin. Pelkästään niin? Niin, pelkästään. Someroa markkinoidaan uusien asiakkaiden toivossa. Täältä lähtevistä suuri joukko on nuoria. Millä keinoin nuoret saataisiin palaamaan kotikunnalleen tai jopa jäämään tänne? Tässä on just se keskeinen ongelma Someron kaltaisessa paikkakunnassa. Meillä ei ole ammatillista koulutusta tällä paikkakunnalla, eli lähtökohta on se, että nuoret jossain vaiheessa, kun koulutusta tarvitaan, niin lähtee pois paikkakunnalta. Toinen akilleen kantapää on se, että meillä ei oikeasti tarjota työpaikkoja. Siinä kohtaa, kun voitaisiin miettiä, että nuori muuttaisikin takaisin Somerolle tekemään töitä, jolloin tilanne on sitten se, joka vaikuttaa nimenomaan tähän meidän väestökehitykseen, on se, että tänne sitten muutetaan viettämään takaisin eläkepäiviä. Tämä tietyllä tavalla vääristää tätä meidän väestön ikärakennetta, mutta se, että miten saadaan paikkakunnalle lisää työpaikkoja, niin se ei tapahdu hokkus pokkus, vaan se on monipuolinen, monisäikeinen asia ja siihen tarvitaan vaikuttavaa elinkeinopolitiikkaa ja siihen meidän tulee kyllä ehdottomasti satsata enemmän tulevaisuudessa. Me ollaan tässä itse pahasti nyt perässä tässä tavoitteessa. Miten perussuomalaiset markkinoivat Someroa? Siis mähän en ole varsinainen markkinoinnin asiantuntija, mutta voin mä tähän sen verran kommentoida, että mun mielestä kunnan tehtävä ja yhteydessä yritysten kanssa on tuoda esille erilaisia vaihtoehtoja ja työpaikkoja. Kunnan pitää kaavoittaa yritystontteja ja tänne pitää houkutella. Lähinnäkin me ei saada tänne mitään isoa yritystä, se on niinku fakta. Mitään Nokiaa tänne ei tule koskaan olemaan, eikä olisi muutenkaan niin välissä. Mutta perinteisesti maatalousvaltaisissa kaupungeissa tai näissä kunnissa niin on niinku käsityöammatit on niinku arvossa. Niitä sellaisia yrityksiä tänne pitää saada, pieniä yrityksiä. Mitään suuria tänne ei tule. Ja nopeasti koko. Mun mielestä on erittäin ensiarvoisen tärkeää, että oikeasti lähdetäänkin sinne maailmalle. Otetaan se reppu selkään ja lähdetään niihin korkeakouluihin harjoittelemaan vaikka ulkomaille. Sieltä tulee nimenomaan sitä näkemystä ja elämänkokemusta. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun ne opinnot on saatu päätökseen, niin pitää muistaa, että Somero on erittäin hyvä paikka asua. Täällä on mahdollisuus asua väljästi, sitten nämä hyvät harrastusmahdollisuudet. Meillä saa lapset hoitoon, välimatkat on tässä keskustan alueella lyhyitä ja asiointi on muutenkin helppoa. Eli ehdottomasti sitä elämänkokemusta ja oppia hakemaan muualta, mutta sen jälkeen kannattaa pitää Somero hyvänä vaihtoehtona mielessä. Ja otetaan tähän
loppuun vielä, tai kaikilta kysymys, että mainitse 3 asiaa, joiden eteenpäin viemiseen panostaisi valtuutettuna eniten. Ja otetaan kaikilta. Ja Mä voin aloittaa. Elikkä tulee tekemään töitä Someron itsenäisyyden puolesta ja se kertoo, eli puolustan Someron palveluita. Meillä on erinomaisen hyvät peruspalvelut, jotka on puolustamisen arvoisia kaikilla mittareilla. Meiltä saa nopeasti, meiltä saa laadukkaasti ja meillä on vielä kehittymisen paikka ja uskon, että tulevaisuudessakin Someron kaupunki tulee olemaan houkutteleva paikka yrittäjille, houkutteleva paikka perheille ja houkutteleva paikka myöskin niille seniorikansalaisille. Tulevaisuudessa on mun mielestä liikaa pelätty, että vanhukset olisivat pelkkä rasite. Kaikkia tarvitaan. Seuraava. Ja nyt 3 asiaa ei perusteltu. Perussuomalaiset. Peruspalvelut, työpaikat ja ihmisten yleinen hyvinvointi. Kiitos. No, tämmöinen hyvä ja avoin yhteistyö kaikkien tahojen, päättäjien ja yrityselämän kesken. Niin sen avulla pystytään jo pääsemään pitkään. Vasemmisto. Niin. Oletko toista kysymystä? Eli mainitse 3 asiaa, joiden eteenpäin viemiseen panostaisit valtuutettuna eniten. Niin, aivan. No, siis nimenomaan kuntaliitos asia on vähän semmoinen, että se niinku, siihen niinku just taistella sitä vastaan ja just pitäisi saisi pidettyä omat kunnalliset palvelut silleen kunnallisina porukat käynnissä ja toivon mukaan tästä jotenkin jotain pakkana, että Somerolla pysyisi Somerolla, mutta siis totta, että olisi hyvä nähdä maailmankin. Kiitos. STV. Joo, paremmat palvelut. Jos me kysytään kadun mieheltä, että onko Somerolla hyvät palvelut, se vastaa, että on. Mutta sitten siellä meillä on aika paljon niitä, joita ei kysytä. Meillä on sellaisia heikossa tilanteessa olevia vanhuksia, jotka makaa tuolla laitoksissa, jotka on ehkä vähän eri mieltä. Meillä on myöskin sellaisia lapsia, jotka on ehkä vähän eri mieltä, mutta joilta ei koskaan kysytä. Mä haluan toimia näiden ääninä. Toinen asia, elinkeinopolitiikka, aitoa vaikuttamista, aitoa työntekoa niin, että saadaan työpaikkoja, vaikuttavia toimenpiteitä elinkeinopolitiikkaan. Se tekee tulevaisuutta. 3. asia päätöksenteossa, yhteistyötä, ketään ei saa marginalisoida. Pitää saada tänne aikaan sellainen yhteistekemisen hyvä avoin ilmapiiri, jossa kaikki pääsee vaikuttamaan, kaikilta kysytään, tehdään yhdessä päätöksiä, haetaan ne oikeat ratkaisut Someron kannalta. Kiitos. Ja minä kiitän. Timo tulee varmaan pitämään tänne yleisökysymyksiä. Joo, tai ei. Minä niitä yleiskysymyksiä esitän vaan te rakkaat yleisön jäsenet. Nyt on paljon puhuttu mielenkiintoisia aiheita ja vastauksia on tullut oikein mukavasti. Ja nyt oli sitten yleiskysymysten vuoro. Eli kättä nostamalla saa vastausvuoron. Ja sitten vielä sellaiset ohjeet sinne live-lähetykseen, että sieltä voitte sulkea koko näytön kuvan ja ottaa sitten sieltä oikealta puolelta kuvaa semmoisen live-chatin auki. Sinne voi pistää kysymyksiä ja me tuolta moderointihuoneesta sitten tuodaan niitä tänne. Mutta sitten Hermanni voi hoitaa yleisökysymykset, ole hyvä. Eli kysymyksiä. Katri. Liittyen siihen, että miten houkutellaan ihmisiä Somerolle ja sitten näihin yhteyksiin, liikenneyhteyksiin. Eikö esimerkiksi niitä liikenneyhteyksiä lisäämällä vaikka toimiva linja suoraan Forssasta Saloon, joka kulkisi Someron kautta? Eikö sellainen voisi esimerkiksi avata uusia työpaikkoja Somerolle ja saisi ihmisiä sinne? Tällaisessa ihan keskeisessä kysymyksessä mun mielestä kaikki ideat on hyviä. Kaikki ideat kannattaa katsoa läpi ja selvittää ainakin, mikä on hintalappu ja mitä sillä voidaan saavuttaa. Nämä liikennöintiasiat on kyllä pääsääntöisesti muun kuin kunnan omissa käsissä, eli
Jani sanoi, että ei linja-autoliikenteen kautta, niin kyllä se valitettavasti se trendi kulkee siihen suuntaan, että tällaista kutsuliikennettä ja muuta. No tietysti se onkin hyväkin myöskin, että se kulkee siihen päin, mutta siis kaiken kaikkiaan turhaan tyhjiä linja-autoja tuolla olettaa, että ne kulkee. Tässä on valtiovallan puoleltakin, niin tämä järjestelmä on vielä aika raskas ja on määritelty, että mitkä linjat täytyy ajaa ja siihen antaa aluehallintovirasto rahaa. Ja sitten sanotaan, että muille yhteyksille on vaikeaa tulla, koska sinne ei ole osoitettu rahaa. Ja nyt nämä halpabussiyhtiötkin on sellaisia uranuurtajia, jotka niin pystyy luomaan uusia reittejä ja tekemään sitä vielä kannattavasti, vaikkei toiset on pystynytkään. Ja mä uskon, että tulevaisuudessa on mahdollista tehdä kokonaan uusia reittejä kustannustehokkaasti. Nestori. Niin, eli Nestori Kyyrä. Ja te puhuitte siitä, että on sitä musiikki on siellä se treenikämppä, mutta se on ihan törkeä kallis. Se maksaa 10 € ja sit siellä saa 2 tuntia soittaa. Ei se nyt ole paha, jos päivissä on 4 tai 5, mutta kumminkin kun sä tarvitsisi käydä kanssa paljon. Niin onko siihen jotain semmoista, että kunta voisi antaa siihen aina, en mä tiedä jotain avustusta, että se olisi halvempi. Se oli halpaa aluksi, mutta sit se kallistuu. Siinäkin on tietysti, että siitä on omat kustannuksensa. Siellä on ne vuokrakustannukset ja tietysti ylläpitokustannukset olemassa ja ne pitää jollain kattaa, mutta tietysti ainahan kannattaa ehdottaa esimerkiksi sellaisia vaihtoehtoja, että jos on bändejä, jotka käy paljon, että saisiko siihen jonkun tämmöisen sarjalippuvaihtoehdon, mikä esimerkiksi on uimahalli. Hienoja tiloja turha pitää siellä tyhjillään. Että olennaista on se, että niitä käytetään ja silloin tavallaan se hinta pitää katsoa sen mukaan. On se kyllä kieltämättä väärin, jos se tavallaan se kynnys sen hinnan takia nousee liian korkeaksi. Toivottavasti näin ei tapahdu, mutta kyllä se hinta on varmaan sellainen, mitä kannattaa seurata, että kannattaisiko sitä vähän miettiä. Saanko lisätä vielä? Kun tuossa treenikämpästä kun puhetta, niin siinä puhutaan enemmän tuosta bänditoiminnasta. Entäs sitten tuo klassisen musiikin puoli, että on toi Forssan musiikkiopisto on ja sinne menee, mutta sieltäkään ainakaan mun tietääkseni ei ainakaan mitään suuria määriä Somerolta ollut menossa. Eikö sitä voisi esimerkiksi lisätä sitä tietoutta siitä tai vastaavaa? Varmasti siis jos harrastajia piisaa, mä en tiedä yhtään, että minkä verran Somerolla harrastetaan, mutta tietysti kaupunki voi olla mukana luomassa niitä mahdollisuuksia, antaa tiloja ja nimenomaan olla mukana tässä markkinoinnissa. Forssan musiikkiopisto luo mahdollisuuksia ja mehän opiskelijat opiskelee täällä, eli Somerolla on paikkoja ja opettajia ja pienoja. Itse taidan omistaa vielä voimassa olevan ennätyksen kultaiset korvarenkaat kevätesityksessä 7 kertaa alusta. Että kaikki vaan soittelemaan. Onks lisää kysymyksiä? Mikael? Mä olen Jäsmäs Mikael ja mulla on semmoinen kysymys tai niin ehdotuskin tähän niin työllistymisen parantamiseen, että miten Someroon saataisiin joku maatalouteen liittyvä jatkovalmistustehdas? Erittäin tärkeä asia. Oli itse asiassa muistaakseni elinkeinolautakunnan ensimmäisiä tavoitteita, jotka kaupunginhallitus laati, oli tämä jatkojalostus. Ja mä en kerta kaikkiaan ymmärrä, että mihin se on siinä jäänyt. Muistaaks Jani? Joo, että sieltä taisi olla, ja elinkeinolautakuntakin, että haki jopa useampaa jatkojalostusta. Meillähän on 50 pientä elintarvikejatkojalostusyritystä ja tietenkin näiden tukeminen on ensiarvoisen tärkeää ja sitten niiden laajentaminen. Olen itse SDP maa- ja metsätaloustyöryhmän sihteeri. Me päästään aika hyvin katselemaan tätä maatalousasiaa. Vaikka olenkin demari, niin kiinnostunut siitä nyt aika paljon ja mä en ymmärrä, miksei Somero panostaisi näihin olemassa oleviin vahvuuksiin. Meillä on hyviä toimijoita, joita vähän jeesataan, niin sieltä tulisi aika paljon lisää nimenomaan tähän jatkojalostukseen. Sieltä on työpaikkoja, kaikkea muuta, elinvoimaisuutta tähän kuntaan. Myöskin viedään sitä ihan alkutuotantoa. Niin jos joku luki Somero-lehdestä, mä taannoin kirjoitin hoivamaataloudesta, joka on tällainen uusi asia, joka muun muassa Norjassa on iso juttu. Eli maatilaympäristöön tuodaan vaikka vanhusten palvelutalo, jolloin vanhukset pääsee sellaiseen luonnonläheiseen
ilmapiiriin, joka auttaa heidän mielialaansa ja on kaikin puolin elämänlaatua parantava tilanne. Ja sitten tavallaan se maatila ei joudu menemään suurmaatalouteen investoimaan hirveän isoihin tuotantotiloihin tai muuhun, jolloin pienimuotoisempi viljely mahdollistuu ja siinä on vain jotain oheiselinkeinoa, jolloin se tuottaa sit leivän niille ihmisille ja mahdollisesti lisää työpaikkoja. Mä olen ihmetellyt, että kukaan ei ole reagoinut Somerolla, vaikka minä olen puuttunut tähän tabuun, että kukaan muu ei saa kuin keskustapuolue puhua maatalousasioista, mutta mä toivon sitä keskustelua ja vaikka Janilta kommenttia, mitä mieltä hän on näistä ajatuksista. Joo, hyvät ajatukset on ja yksi konkreettinen mahdollisuus tähän suuntaan onkin, kun irtaannuttiin Salon seudun hankintarenkaasta. Eli tämä Salon seudun hankintarengashan oli niin suuri ja piti niin suuriin volyymeihin ja määriin sitoutua, että pienet yritykset ei voinut tarjota esimerkiksi Someron kaupungille tuotteitaan. Ja sitä kautta me ollaan hyvä ostaja semmoiselle sopivan kokoisille yrityksille, ja jotka pystyisivät laajentamaan. Kyllä me tullaan pienempiin yrityksiin kohden. Joo, se jatkojalostus on tosiaan mahdollisuus. Ja siinä pitää taas lähteä siitä kysynnästä liikkeelle. Ja tosiaan kun muistetaan, että meillä kunta ostaa suurilla summilla elintarvikkeita, niin jo siihen puuttuminen, että mitä kaikkea tästä läheltä voitaisiin tuottaa ja tarjota, niin loisi kyllä mahdollisuudet niille työpaikoille ja toimijoille. Alkaa vissiin kello lähestyä sen verran loppuun, että kiitokset panelisteille, kiitokset yleisölle ja Timo ja Roosi tulee lopettamaan. Joo, eli tosiaan sieltä tuli jo kiitokset panelisteille ja yleisölle. Toivottavasti me onnistuttiin nyt tuomaan esille nuorten näkemyksiä ja antamaan nuorille vähän kuvaa tästä Someron tulevasta päätöksenteosta. Ja jottei nämä meidän näkemykset ja mielipiteet vahingossakaan pääsisi unohtumaan, niin meidän panelisteille vielä kotiin vietäväksi ja mietittäväksi Suomen lukiolaisten liiton lukio kannattaa Suomen lukiolaisten liiton kunnallisvaaliteesit kunnallispäättäjille. Joten tästä tulee kaikille. Kiitos. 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 Ja tosiaan nyt tässä kun ollaan kaikki saatu tekemään, niin me kiitämme live-yleisöä ja tästä sitten jatketaan normaalia koulupäivää. Kiitoksia.